Tässä sitten istutaan huissilla keskellä ei mitään. Paossa omasta kodista. Koska keppihevoset otti ja valtas meidän kodin. Ja se oli aikoinaan mukavaa aikaa, kun keppihevonen oli vielä leikkikalu eikä vasemmistoanarkistien lyömäkalu meille äärioikeistolaisille. Ja no, se on pilattu nyt se asia. Sille ei nyt enempää mahda mitään. Olkoon näin vaikka mun puolesta ei ikuisesti. No, mutta päästään tähän vasemmistoanarkistilaisiin, niin mä olin eilen siinä Jyväskylässä sellaisessa kansallismielisessä tapahtumassa, missä kokoutui niitä useampia, joka oli niinku koko perheelle suunnattu. Oli ponit ja kaikki mahdolliset hommattu lapsia varten. Ja nämä perkeleen anarkistit, sateenkaariväki, Refugees Welcome porukka päätti terrorisoida tätäkin tapahtumaa. Ja eikö näillä saatanan kyrvillä liiku mitään päässä? On perhetapahtuma. Millä helvetillä he kehtaavat tulla pilaamaan tällaista tapahtumaa? Ei jumalauta, oli kylttiä piirretty mies ja mies tapahtuma. Tervetuloa, löydä oma kumppasisi. Ei saatana. Natsit ja fasistit järjestävät tilaisuuden. Tällaisia lappuja revitelty ympäri puista. Ja nämä muka suvaitsee. Paskan marjat, niin suvaitsematonta porukkaa kuin ikinä vain Suomessa voi olla. Mä en enää ymmärrä, mistä helvetistä tällaista porukkaa sikii. No, näitä kusipäitä piisaa moneen jonoon. Joskus olisi aivan kiva päästä tasaiselle yhtä aikaa tällaisen saatanan hihulin kanssa. Ei mulla muuta.